50-90, mutta heti toisena 16-vuotias suomalainen Julia Turkkila, joka aiemmin tänään luisteli täällä erinomaisesti ennätyksensä 45-17. Hän on varmistanut paikkansa jo huomiseen vapaa-ohjelmaan ja tulee olemaan lyhytohjelman jälkeen vähintään 14. Mutta nyt katseet kärkitaisteluun. Jäällä on kolminkertainen Euroopan mestari ja yhdessä Kiira Korven kanssa tämän kilpailun suurin etukäteissuosikki, Italian Carolina Cosmen. Costner halusi satsata tuohon hyppy-yhdistelmään kolmoistulppi, mutta nyt se kostautui. Hänellä ei ole aiemmin tältä kaudelta kokemusta vielä tuosta kolmoisyhdistelmästä. Useimmiten helpottanut ohjelmaansa. Kaksoisaksel sen sijaan on kyllä niin laadukas, että tuosta pisteitä tulee vahvasti. Tämä flamenco on muutenkin upea koreografia. Toinen kaatuminen jo kolmoisritissä yhdistävistä askelista. Todella hitaasti hän lähti tuohon ponnistuskaareen. Se liukui yli ja tuloksen näimme epävarmaa. Näin saatiin toinen lähetyksemme käyntiin aika dramaattisesti, näin sanoisin. Carolina Costner on sellainen luistelija, jolta voi odottaa oikeastaan mitä tahansa. Hän on kolminkertainen Euroopan mestari, hän on MM2, parhaimmillaan häikäisevä, loistava, mutta tämäkin tilanne on nähty aika monta kertaa, että mikään ei oikein vain onnistu. Viime vuonna muun muassa muistamme olympiakisoissa hän romahti 16. Ymmärrän hyvin sen, että hän halusi tässä GP-kilpailujen jälkeen lähteä vaikeuttamaan ohjelmaansa. Siellä hän luotti helpotettuun ohjelmaan, teki kolmois-kaksoisyhdistelmiä ja jopa vapaa-ohjelmassa vain helpot kolmoishypyt. Mutta tänään tuo esitys niin upea kuin tuo hänen koreografiansa ja flamenco-juttunsa on Lauri Nicolin suunnittelema ja sommittelema, niin kyllä se nyt tässä hieman valjuksi jäi, kun näin paljon epäonnistumista tuli. Valitettavasti myös tuo komea askelsarja kärsi. Siinä ei ollut sellaista intohimoa esittämisen täyttä panostusta kuin mitä odotin. Ja kun olen nähnyt ohjelman niin monasti aiemmin, niin tämä ei ollut paras tulkinta siitä. Tuo toinen jälkimmäisistä tulpeista jää vielä vajaaksi, joten sekin laskee tämän yhdistelmän pisteitä. Sitten akseli oli todella omaa luokkaansa. Se oli tosi komea. Ja piruetit kyllä pyörivät tyylikkäästi ja kokonaisuus oli hallussa. Mutta tässä tuo ritti, jonka jälkeen hän saa myös kaatumisvähennyksen tietenkin, kun molemmat luistin terätietoa ovat jäästä tuon kaatumisen seurauksena.
ei oikein parasta Costneria, kuten mainitsit, nähty nyt. Selkeästi hermostunut kokonaisuus. Tämä kausi on ollut Karolinalle toistaiseksi hyvä. Hän voitti NHK-trofiin 1/6 Grand Prix-kisasta Japanin Nagoyassa ja oli Grand Prix-finaalissa komeasti toinen. On hallitseva Euroopan mestari. No, hänen kakkospisteensä, esittämispisteensä tulevat tutusti nousemaan korkealle. Toistaiseksi tässä kilpailussa parhaiksi. Hänhän on ensimmäinen luistelija nyt näissä kahdessa kuumassa ryhmässä ja tosiaankin Belgian Irava nyt johtaa pisteet 50-90, Julia Turkkila kakkosena 45-17. Karoliina on tällä kaudella kerännyt mukana olevista luistelijoista parhaat lyhytohjelman pisteet päälle 6-7. Kyllähän ehkä johtoo kuitenkin. Kyllä tämä ohjelma menee. Ilman muuta nousee hyvälle tasolle, se on selvä. Nämä pisteet antavat sitten osviittaa jo hieman tulevaan ajatellen taistelua aina Euroopan mestaruuteen asti. Costner menee kyllä kärkeen, mutta 53-17 on alhaiset pisteet. Nyt on muilla iskun paikka. Kyllä.